Päivää. Olemme nyt matkalla Riikaan. Meinas tulla kiire bussiin. Ei se haittaa, ei tarvinnut sit turhaa odotella, kun pääsit lähteä melkein saman tien. Täällä ollaan Roinan keskellä meidän hostellihuoneessamme Riikassa. Juuri äsken näin hostellimme pitäjää ja kysyin, josko 9 yöksi vielä voisimme jäädä, eli 2 seuraavaa yötä olisi tarkoitus olla täällä. Kerro kaikkein tärkein asia, eli kuinka paljon täällä on lämmintä? Ei tiedä, varmaan joku 9 astetta. Niin, et hajotkaa pakkaseen. Hajotkaa Suomi juntit, hajotkaa pakkaseen. Mikä sen keiton nimi on? Seljankka. Seljankka keittoa. Syötiin äsken kerran pienen kyytipaikan oluen. Erittäin sympaattinen paikka, oli ihan papparainen, tarjoili meidän lämpimät keitot ja kylmät oluet. Ja bonuksena sitten löytyi maailman hieronta vessapaperia. Löytyi mut täältä. Mä sen telee sitä. Pakko ottaa matkamusta. Eihän tällaista ollut missään. Riikasta on kuullut niin paljon kaikkea hyvää. Tähän mennessä on ollut ihan loistava paikka. Toki vähän on kylmä, mutta äsken olisi Mikko Alatalokin ollut lohdussaan, kun aurinko paistoi ja vettä sataa. Nyt me ollaan menossa kiltisti sellaiseen paikkaan, mitä suositteli herra hostellin pitäjä. Tässä ollaan monta eri olutlaatua. Sitä kohtaa. Sinne. Paikallisessa baarissa. Kamera ilmeisesti jonkin verran rikki, koska kuva on epätarkkaa, jos kuvaa jotain muuta kuin suuta. Taustalla joka tapauksessa näkyy, kuten varmasti huomaatte, improteatteri. Täällä samaisessa paikassa olisi huomenna paikallisia kansantansseja. Me vähän niin kuin lupauduttiin tulee tänne näin. Tuolla oli yksi paikallinen ihminen pyysi, että lähtisimme tanssahtelemaan tänne, koska hän on täällä myöskin silloin, joten pakko kai se on mennä tanssimaan. Oikein hyvää iltaa. Olemme siis Riikassa tällä hetkellä. Eilen tuli vietettyä vähän baarielämää. Tästä syystä tänään on ollut hieman väsynyt olo. Eilen tavattiin tosiaan ensin siellä paikallisessa folkkibaarissa, missä oli sellainen improteatteri esiintymässä, josta tajuttiin tosi paljon. Siellä yleisössä oli sitten joku tyyppi, joka harrasti kansantanssia ja se pyysi meidät tänään sinne samaiseen paikkaan, koska siellä on jonkinnäköinen kansantanssi-iltama. Pitäisi 9 mennä sinne. Sen jälkeen siirryttiin naapuribaariin ja siellä sitten tavattiin pari tyyppiä, jotka puhuivat hyvää englantia ja niiden kanssa sitten vietettiin siinä kostea ilta ja itse asiassa oli jotain historiaopiskelijoita ja toinen tarjoutui näyttää meille tänään jonkinnäköisen kaupunkikierroksen, mutta no ei päästy sängystä oikein ylös, joten se sitten taisi jäädä se kaupunkikierros, mutta
mukavaa porukkaa, lokaalia, ultra suovee possee. Taustalla näkyy kuuluisin nähtävyys. Kirkko. Ja suihkulähde. Vähäisiksi, kun oltiin tosi väsyksissä, joten tehtiin sitten Landen luokan ratkaisu. Eli käytiin imailemassa sellaiset stroganoffit pottumuussilla ja sitten kauppaan ostamaan sipsiä ja smetanaa. Ai. Nyt me tultiin vähän tutustumaan näihin siltoihin vielä, kun ehdimme. Täällähän näitä on. Ja sitten meillä lähtee tuossa Pautteralla pari tunnin päästä bussi Vilnaan. Heti sinne sitten seuraavaksi. Tässä on aikaa vähän ihmetellä näitä siltoja. Tämmönen täällä tänään. Pankki. Pankki? Pankki. Oho. No siinä on toinen silta. Herranjestas. Se on perhana. Johanna sillallikkas ja pankki. Kyllä täällä on kaikkea. Ihan kaikkea löytyy ja riittää. Tervetuloa Riikaan. Täällä on kaikki. Niin. Pankki. Silta. Joo. Pankki. Silta. Riina. Ei oo enää kauaa täällä. Lähde menee kohta.